Se paikan päälle saapunulle yleisölle Vermon keskiviikkoraveista vielä on herkkuajalle yhden lähdön verran. 6-4 ja Toto-4 päivän duon päätöskohde, Troikkalähtö, Terpysarja, ryhmä on 4-vuotiaille Suomessa syntyneille lämminverisille, 2600 metriä enintään 15 000 euroa tienanneille. Poissa on 9 Guilty Pleasure, lähtöauto on liikkeelle ja starttiin matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään keskeltä rataa vauhdikkaammin liikkeelle 4 BVT Divine, Olli Koivusen ohjastamana siirtyy johtopaikalle. Sen takana 1 BVT Danger, toisella 5 Knocking Match, kolmatta karteeseen 6 Belmeri ja ulkoradoilla kierretään myös 7 Flexible Journey. Toista rataa toisena 3 Anandre ja sisällä kolmanneksi on päässyt 10 Kapo nyt siellä puikkaan 4 ulos 7 Flexible Journey, toiseen ulos mahtuu 6 Belmeri. Etusuoralle kaarutaan numero 4 BVT Divine johtaa. BVT Divine johtaessa 5 Knocking Match on sen ulkopuolella. Tälle kaksikolle avauspuolikas täyttyy ajassa 12.0. Kaksi kierrosta vielä matkaa maaliin. Toisessa parissa 1 BVT Danger, 6 Belmeri, kolmannessa 10 Kapo ja 3 Anandre samassa vauhtikärjessä selkeästi rauhoittuu. Neljäs pari 2 Big Six Delay, 7 Flexible Journey. Sitten tulee toista rataa pitkin viidentenä numero 8 Almost One Year, sen takana 11 Cackshot ja porukan päättää 12 Treasure of Pirate. Nyt neljännestä ulkoa Juha Utala tekee ratkaisun numerolla 7 Flexible Journey ja vauhdilla kohti kärkihevosia. Kiertää nyt siihen kärkiparin kupeelle. Johtopaikalla siis jatkaa 4 PVT Divine Flexible Journey vauhdilla rinnalle ja sitten mennään kovempaa kyytiä kun kierros täyteen ajassa 15.5, mutta nyt kärjessä hieman iloitellaan ja vauhti selkeästi kiihtyi. Toinen puolikas mentiin ainoastaan 19 vauhtia. Hieman porukkaan tuli rakoja tuosta äskeisestä välispurtista. Johtavan takana 1 PVT Danger pitää paikkansa. Toiselle jää 7 Flexible Journey. Toisessa ulkona 5 Knocking Match. Kolmas sisällä 10 Kapo. Kolmannessa ulkona 6 Belmeri. Neljäs sisällä edelleen 2 Big Six Delay. 3 Andre juoksee tällä hetkellä neljännessä ulkona. Sen perässä 8 Almost One Year, 11 Cackshot ja 12 Treasure of Pirate. Etusuoralle kaadutaan 4 PVT Divine jatkaa johtopaikalla, takasuoralla sen rinnalle kiersi 7 Flexible Journey kohteen suosikki. Tämän kaksikko lähtee nyt viimeiselle kierrokselle, 1 PVT Danger mahtuu nousemaan toiseen ulos. Samassa takaa hyökätään, 11 Cackshot lähtee kiriin kolmannelle, saa peräisen numero 12 Treasure of Pirate ja vauhti jälleen kärjessä kiihtyy. Hieman nykivään ollut tempo tässä lähdössä, jotain jäljellä runsaat 800 metriä ja kärjessä jatkaa 4 PVT Divine, 7 Flexible Journey on aivan sen ulkopuolella, toisessa parissa 10 Kapo. 1 BVT Danger, näistä pari mittaa 5 Knocking Match ei ihan pysy siinä kärkinelikon tuntumassa ja vauhti on hyvä, kun viimeisellä takasuoralla toinen tonni täyteen ajassa 14.5. Kolmannella 11 Cackshot, mutta se laukkaa. Siellä on vielä vaalekiritiloja ja 3 Anandre, mutta nyt niitä näyttäisi löytyvän, kun 4 BVT Divine johdattaa joukon viimeiselle 500 metrille. 10 Kapo seuraa johtavaa, 7 Flexible Journey on toisessa toisella ilman vetoapua. 1 BVT Danger seuraa sitä takaa parantelee asemiaan tilaa löytynyt 3 Anandre, mutta kärkeen on vielä matkaa. Ja kärjessä 4 BVT Divine johtaa aina vaan, on saanut perässiä matkalla pariinkin otteeseen. 10 Kapo on nyt sen takana aivan pussissa. 7 Flexible Journey kestää sen verran toisella radalla. 1 PVT Danger tulee neljäntenä. No 100 metriä matkaa maaliin. 4 PVT Divine johtaa. 10 Kapo on vailla kiritellaa. 7 Flexible Journey taistelee toisella. Tulee vielä rinnalle ja tulee kohitse 4 vai 7. Ja ykköseksi pitää numero 4 PVT Divine Olli Koivunen. Viimeiset 500 metriä 13.0. Tosiaan kiitoksia seurasta niin paikan päällä raveja seuranneet kuin myös sähköisten medioiden kautta ravien parissa tänään viihtyneet. Ensi keskiviikkona Vermossa jatketaan kello 18.00 keskiviikkoillan ravit silloin käyntiin. Derbygeneraali Tamma Tähti tuolloin nimikko lähtöönäytön laatuolvassa myös ensi keskiviikkona.
Lähdön 9 voittajaksi vahvistetaan numero 4 BVT Divine Olli Koivunen kilometriällä 14.5. BVT Divanin valmentaja Kaisa Toivonen jätti parrasvaloissa paistattelemisen Olli Koivusen harteille. Tuossa keulapaikkahan tosiaan irtosi hyvinkin helpon näköisesti, mutta sen jälkeen juoksu oli kaikkea muuta kuin helppoa tai taputeltu. Joo, nimenomaan, että tämä lähti kyllä ihan älyttömän lujaa siitä auton takaa. Että ei kyllä tarvinnut sitä miettiä, että ketä kärkipaikka ottaa, mutta sen jälkeen saatiin vähän niin kuin koko aika painet. Ja heti kun päästiin vähänkään rauhoittamaan, niin aina tuli joku uusi. Mitä oikein ajattelit siinä, kun tosiaan prässiä ja tempon vaihosta tuli toinen toisensa perään? No totta kai se vähän jännitti sitten, että mitä tämmöinen jaksaa, mutta tänään oli kyllä, niin kuin tällä on ollut tosi paljon ongelmia, että on käynyt aivan liian kuumana ja käyttänyt siihen tosi paljon voimia, niin tämä koko päivä oli niin kuin, hevonen tuntui paljon paremmalta, mitä pitkää aikaa, ja se rauhoittui aina niiden kaasutusten jälkeen, että se ei sitten, totta kai niihin meni tosi paljon voimaa, mutta ei liikaa. Kuinka suuret kehut oikein hevonen ansaitsee, kun vielä valotit tosiaan, että nuori tamma ja vähän kuuman sorttinen tuppa olemaan, niin tällaisen esityksen kaikkien vaiheiden jälkeen pitää voittoon? No tosi hyvät, että tämä on ollut lahjakasta alusta alkaen, ja Kaisa on tehnyt tosi hyvää työtä just tämän kanssa, että saanut tämän tämmöiseksi rauhalliseksi nyt, että tämä on ihan, kuuluu mun mielestä niihin ikäluokkalähtöihin, että on niissäkin ollut ihan hyvä, mutta aina on mennyt juokset vähän pieleen, että kyllä tämä semmoisessakin jossain pärjää. Ihan varmasti, onnittelut. Kiitos. Voittajakehän on saapunut 9. lähdön derbysarjana. Toto 6-4 pelin, Toto 4 pelin päivän duon päätöskohteiden ja Troikka-lähdön voittanut numero 4 BVT Divine. Sen on kasvattanut Hagalund Trotters Oy, omistaa Seppo Härkönen Utsjoelta, Kaisa Toivonen valmentaa ja Olli Koivunen ohjastaa Toto 6-4 ensimmäiseen ja viimeiseen lähtöön voitot kilometriäällä tässä 14.5 keskipitkältä matkalta. Ja valmentaja Kaisa Toivonen toimii myös hoitajana. Voittaja onnittelemassa ympäri Suomea raveissa kiertävä tototäti Minna Rosenburg. Tuloeristys 9. lähtöön kuuluu 4 BVT Divine, 7 Flexible Journey, 10 Capo, 4.70, tuloeristys lähdössä 9.